Moi! Mukavaa torstai-iltaa teille kaikille. Mun nimi on Henna ja nyt tästä extempore vaihoin sitten kanavalle nimen, että Hennan kudotut silmukat. Pääsiäinen kolkuttelee ovella. Ja ei mun ollut tarkoitus kyllä tänään kuvata, mutta mulla tuli tämmönen extempore juttu mieleen. Tai oikeastaan halu kuvata. Pari vapaata tässä on vietellyt ja neuloskellut ja katsonut podcasteja ja yrittänyt saada jotain valmistakin. Ja on itse asiassa saanutkin. Voitaisiin oikeastaan aloittaa niistä, koska mä en tehnyt minkäännäköisiä muistinpanoja tästä päivästä, koska en mä tätä ollut suunnitellutkaan, että mä voin heivata sitten ihan suoraan ton muistinpanovihkon pois. Mutta aloitetaan niistä valmiista. Tää on itse asiassa näkynytkin Instassa. Tää mun Flax-laitti. Kiva kun näyttää aika hassun värisiltä, kun mä näytän täällä, kun on sen verran hämärää. Mutta joo, tää on se mun Flax-laitti. Ja tämä itse asiassa Instassakin se oli vielä päättelemättömänä tässä yksi päivä. Päättelin tän. Ja tästä tuli itse asiassa ihan kiva. Ihanan pehmosta tuli tästä aliselangasta, mitä mä näytin itse asiassa viime videolla. Se nyt on niin kuin käyttöön valmis. Ja toinen oli itse asiassa sitten, mä oon jo 2 edellisellä videolla sanonut, että kun tökkii tää sukkien tekeminen. Ja kyllä se nyt itse asiassa vähän tökkikin, mutta en voinut silti vastustaa kiusausta, kun tämä urbaanimaalainen Leena sai sitten vähän niin kuin ylipuhuttua tähän yöjalassa sukat yhteisneulontaan. Siis mähän en ole koskaan ollut missään yhteisneulonnassa mukana, kun mä oon vähän tämmöinen oman tien kulkija. Mä haluan tehdä silloin, kun siltä tuntuu. Sitten mua ärsyttää, jos mä jään hirveästi jälkeen. Et useasti mä teen kaiken jälkikäteen. Et sitten kun se kalli on loppunut ja se ohje on saatavilla, niin sit mä tulostan sen ohjeen itselleni. Ja sit mä teen, kun mä saan tehdä sen vaikka siltä istumalta. Jos mä haluan. Sori, mä syötin poikien kanssa jäätelöä. Niin tosiaan meillä on nyt täällä tämmöstä niinku hiljaiseloa. Mulla on tytär lähtenyt tänään kummitädilleen, kun ne lähtee huomenna levireissulle, on viikon siellä. Ja sitten mies lähti veljensä kanssa vähän ulkoilemaan, patikoimaan, viettämään yön metsässä, niin otti sitten koirankin mukaan. Niin mä olen sitten täällä ihan poikien kanssa 2. Niin huomenna pitäisi käydä vähän töissäkin pyörähtämässä. Mutta joo, mennään nyt ihan siihen asiaankin sitten, ettei mennä. Kun ajattelin, että en kauhean pitkää videoa tee tälle lyhkäisesti. Niin tosiaan urbaanimaalainen Leena, puolikaimani, niin sai sitten ylipuhuttua mut tähän ja kattelin niitä Leenan live-striimejä ja ajattelin, että no hitto soikoo, että miksei, että kokeillaan miltä se tuntuu. Ja kun toisaalta tässä oli aika kivasti aikaa, ettei ollut mikään niin kuin hirveän kiire. No mähän sitten tilasin itselleni langat siihen. Tilasin sitten, tai tulostin sen ohjeen ja kattelin sitten, että no mitähän sitä sitten. Niin mä sitten tilasin tukuvuulia, fingeringiä, tämmöisen värissä humu. Ja näitähän mä otin sitten ihan 2 vyyhtiä. Et mulla oli niinku ihan omat kerät, koska sanotaan nyt tämäkin vielä, että mähän
en siis ole neulonut sukkia varpaista varteen. Mutta jatketaan siitä kohta. Sitten mä otin Rouva Silmusolmun käsin värjäämään mohairisilkkiä värissä jalokivi. Eihän tää nyt näytä siltä, miltä pitäisi. Mut siis tähän mä ihastuin. Tähän väriin. Niin ihastui mun kädetkin, kun mä tätä neuloin. Että mulla oli kädetkin sitten sinisenä. Mut jotenkin tää väri vaan niin kuin iski muhun. Että tätä saa kyllä tehdä lisää. Siis tämähän oli ensimmäinen ainoa laatuaan Rouva Silmusolmun lankaa, mitä mulla on ikinä ollutkaan siis testauksessa. Että varmasti tulen kokeilemaan jatkossakin. No, mutta joka tapauksessa mä sitten aloin niitä sukkia tekemään. Ja siihen sitten kävi niin, että mä ajattelin, että no, mä kokeilen ja katsotaan. Siis hirveän vaikea oli niin kun ajatusta tehdä siitä, että minkälaiset niistä tulee. Ja toisaalta kun mä oon siis tämmönen kapeajalkainen, tässä mun pitkä ja kapea jalka. Mä tässä ajattelin sitten, että no näinköhän näistä tulee sopivat. Mutta mä ajattelin, että no syteen tai saveen. Eihän se haittaa. No unisukat pääsi, että ne on helppo potkia pois jalasta yöllä, jos tulee kuuma. No. Alkuhan mä ensin ajattelin, että mä teen 3 puikoilla. Sitten mä rupesin katsomaan, kun mä olin niitä kärjen lisäyksiä tehnyt. Mä ajattelin, että ei herran jumala, että näissä tulee jotkut valtamerilaivat. Sitten mä ajattelin, että no, mä puran ne. Ja sitten mä ajattelin, että vaihdetaan pienempiin puikkoihin. Mä vaihoin sitten 2-puolikkaisiin koivupuikkoihin, koska enhän mä nyt omista metallisia puikkoja. Niin no niillä mä sit urheasti tein. En saanut poikki niitä. Ja mähän tein niitä vuoron perään sitten, kun mulla sattui olemaan niin kuin useammat niitä puikkoja. No. Urheasti tein. Sain valmiiksi. Päättelin. Ja käytin itse asiassa kylvyssäkin ne sukat, koska mä ajattelin, että mun on pakko käyttää ne niin kuin etikkakylvyssä, että kun se väri irtoaa siitä. Ja samalla mä sain sitten niitä muotoiltuakin, koska ne jalkapöydästä oli siis himpun verran isommat. Ja ne oli just silleen niin kuin oikeastaan mun jalankoolle tehty, ennen kuin mä niitä kylvetin. Mut nyt sitten kylvetyksen jälkeen, siis tulee jotenkin mieleen ala-asteen käsityötunnit, kun kaikki näyttää aivan karselta ja isolta ja epäsopivalta, että ne ei niin kuin istu ollenkaan sulle. Mutta tadaa! Tässä ne on. Yöjalassa sukat. Urbaanin maalaisen suunnittelemana. Ja vaikka mä nyt onkin kokenut sukanneuloja, mutta kun tulee aina tehtyä se sukka sieltä varresta alkaen. Niin tässähän oli nimenomaan just haastetta, että näähän on edelleen mulle aivan järkyttävän isot siis jalkapöydästä. Eli tästä. Eli tässä on liikaa silmukoita. Mutta kun mä en toisaalta taas osannut niin kun hahmottaa sitä, että minkälainen siitä sukasta tulee, kun mä tein sitä. Et mä vaan ajattelin, että no mä teen nää. Et onko se niin väliä, että toisaalta sitten kun näitä pesee ja nämä käytössä muotoutuu ehkä mun jalkaan, tai sitten ei. Tai sitten näistä tulee vaan mulle muisto, että olenpas osallistunut kaliin ja neulonut tämmöiset niin kuin ala-aste tyylisesti sukat. Mut mä tein sen.
kyllä mä monta kertaa mietin, että ei hitto, että mä luovutan kyllä tässä suhteessa, että ei tuu mitään. Ja kun välillä mua oikeasti jänskätti sekin, että katkeeko ne puikot. Mutta ei katkenut puikot. Mutta joo, ehkä voisi olla niin, että kun kokeilisi tehdä jostain toisesta langasta, mikä olisi ehkä omaan käteen sopivampaa, koska näin oli mulle ihan vierasta tää tukuvuuli ja sitten kun oli pörröötäs, mutta näistä tuli oikeastaan kyllä ihanan pehmoset, kun nämä tuli käytettyä kylvyssä. Niin ehkä mä voin pistää senkin syyksi, että tää oli vähän niin kuin vieraampaa, kun tottunut niihin Novitan-lankoihin. Mutta harjoitus tekee mestarin ja lisäharjoitus maailmanmestareita, sanoo appiukkoni. Mutta ne on tehty. Tidii. Mut semmoset. Sitten ne oli mun ainoat oikeastaan niin kuin valmiit työt tällä hetkellä. Keskeneräisenä mulla on itse asiassa Instassakin mä oon vilauttanut tätä mun treistaa. Siis nämähän värit ei näytä yhtään siltä, miltä ne näytti siellä Instassa, mutta mulla ei ole kyllä mitään hajua, että meneekö tää nyt ihan niin kuin pitääkin. Että mä nyt teen varmaan tää vähän niin kuin sinne päin. Mut siis tästä tulee itse asiassa ihan just semmonen passeli. Tää tuntuu nyt tällä hetkellä vähän sellaista kireeltä ja paksulta ja jäykältä ja kaikelta muutakin, mutta toisaalta sitten kun sitä venyttää ja pingottaa, niin tästä tulee varmasti sitä aika hyvä. Ja mulla on tässä itse asiassa lankana sitten ihan 7 veikkaa. Täällä on itse asiassa musta ja sitten on tommonen tumma violetti ja sitten toi pinkki. Ensin mä meinasin valkoista tänne. Mä en muista puhuinko mä viime jaksossa siitä väriyhdistelmistä. Niin onneksi vaihoin vähän niitä värejä, että en ottanut sitä valkosta. Niin tällaisella vaiheella mä oon väliltä tuossa neulonutkin, kun mä oon noita podcasteja kattonut, kun nyt ollaan tässä niinku posotellaan tätä suoraan ennen kuin sinne helmoihin mennään. Mut semmottinen on meneillään nyt. Ja sit itse asiassa, nyt kun tuossa äsken puhuttiin jo niistä nostalgisista ala-asteen käsityötunneista, että ei me kaikki ihan niin kuin putkeen, niin mä rupesin muistelemaan, että mullahan on mun 3. luokan aikainen tekele, kun aloitettiin nämä niin kuin rättikässät ja sun muut. Niin meidän piti tehdä siellä kässäpussi. Ja mä tiesin, että se on varmaan ainoa työ, mikä mulla on tallella siellä. Ja sehän olikin. En ollut hävittänyt sitä mihinkään. Piti vaan kaivaa tuolta arkistosta. Eli tää ihana vohvelikangas. Ensinhän me tehtiin nämä ja sitten ommeltiin pussiksi. Siis tää on varmaan ainoa, mikä mulla on sieltä ala-asteen käsityötunneilta tallessa. Ja sitten tänään vapaapäiväni kunniaksi mä siis on kyllä niin koetellut hermojani, mun kärsivällisyyttä, mut mä tein sen, mitä mä ajattelinkin tekeväni. Mä itse asiassa Instaankin laitoin mun tarinaan, että mitä mä teen. Kuvaa sieltä, jos joku on sattunut katsomaan, niin mä sain ne. Siis mulla meni kyllä varmaan 2-3 tuntia ennen kuin mä tajusin, että miten mä saan nämä sukat. Siis tästä kantapäästä pääsen jatkamaan nämä kummatkin yhtä aikaa. No sit kun mä tajusin sen, mä olin kyllä loppupelissä niin solmussa sitten, kun mä luulin tajunneeni, että hei näin, että kun mä teen sen, niin se menee oikein.
Mutta sitten loppupelissä, kun mä katoinkin, mä sit, ei voi olla oikeasti totta, että se ei mennytkään vielä niin. Sitten se oli kyllä näin lähellä, että mä ruvennut purkamaan. Niin otin sit kylmän viileesti vaan sukkapuikot niinku jeesiksi, että mä sain nyt siis, kun mullahan oli niinku silmukota oli väärällä puolella ja ne oli niin lahjakkaasti solmussa, että no olisi voinut olla se, että mä olisin nakannut kaikki ne puikkoineen ja päivineen roskikseen. Ja kyllä olen niin kuin googlettanut ja yrittänyt etsiä niin kuin ohjeita. Siis yhdelle sukalle löytyy kyllä niin kuin ohje. Mutta eikö muka kahta sukkaa saa niin kuin, että jos joku osaa tämän tehdä, niin olisi kauhean kiva saada semmoiset blondiohjeet. Niin kuin meillä töissä yleensä sanotaan, kun tulee jotain ohjeita. Että ne blondiohjeet täytyy saada. Eli yksinkertaiset, että tämmönenkin talitintti tajuaa, kuka tekee vaan, niin ainoastaan sukkapuikoilla. Siis tää on joku ihmeellinen mielenhäiriö multa, että mulla on 2 sukkaa tässä tulossa. Mut siis on onnellinen, että mä en purkanut, vaan härkäpäisyydelläni olen saanut ne sukat tähän vaiheeseen. Mutta blondiohje olisi kiva. Mutta ei se mitään. Tästä noustaan, mennään eteenpäin. Mutta sen mä kyllä totesin, että kyllä mä voin vielä ehkä tämmöisiä perussukkia raidoilla tehdä tälleen luuppaamalla. Mutta en mä nyt ainakaan mitään kirjoneuletta rupea tekemään, koska siinähän se vasta hermo menee, kun langat on niin 1000 solmussa ja niin poispäin. Mutta tää on hirmu tyytyväinen olen tähän hommaan. Ja itse asiassa sitten niin sukat. Ihminen, joka on marraskuusta kärsinyt tämmöisestä niin kuin sukkien tekemisen, luomisen tuskasta, on siis tehnyt nyt sukkia. Mutta en koe tätä vielä hirveän nautinnolliseksi. Mä halusin vaan nyt niin kuin testata. Ja testattu on. Ja pistetään se pois. Eli nämä sukat on keskeneräisenä. Mä oon tuossa muutamana päivänä tehnyt sitä kappaa. Ja sitten on se villapesupinnat on kesken. Ja mä yritin tossa 1 päivä tästä villapesupinnat huivia. Mutta sitten siinä taas tuli joku juttu. En tiedä mikä. Niin mä ajattelin, että ei, tästä ei tule taas yhtään mitään. Se on tuolla kaapissa jemassa. Joo. Sitten mä ostin tuossa viime viikonloppuna itse asiassa lankaa, kun täällä meidän lähistöllä yksi nainen myi itse asiassa lankaa. Siis ihan jemalankoja. Ja kun niitä nyt ei olisi ennestäänkään. Siellä oli kaikkea seiskaveikkaa ja mitään kaikkea siellä oli. Mä onnellisesti on kerinyt ne uudelleen ja ne on tuolla nurkassa, jossa on minun niin sanottujen valmiiden töiden semmoinen kapioarkku, jossa ei siis ole juurikaan valmiita töitä. Käsityölehtiä, lankaa. Kun tämä vieressä oleva tässä, minkä mä oon jo näyttänytkin, on myös täynnä lankaa. Niin mä oon ajatellut, että jos mä nyt rupean oikein urakan luuppaamaan noita sukkia, niin mähän saan niitä lankoja poiskin sitten. Joo. Sitten itse asiassa me nyt ollaan vissiin ihan tosissaan meidän äitin kanssa tulossa sinne Jyväskylään festareille. Mä itse asiassa titityistä bongasin nää tällaiset viime vuoden pussukat. Mä tilasin meidän äitillekin toisen. Ja mun oli eka tarkoitus, että mä kerään sille sinne niinku semmosen lahjuksen. Puikkoja tai lankaa.
Mutta tänään kun ne kävi, niin mä ajattelin sitten, että no mä annan sille jo etukäteen tämän projektipussiksi. Se kysyi, että mitä tänne voi laittaa. Mä sanoin, että no sä voit laittaa sinne vaikka jonkun keskeneräisen työn. Kun itse asiassa meille kummallekin nämä on ihan uusia juttuja tämmöiset. Mutta siis silloin on aina kyllä joku pussukka, missä se kantaa milloin mitäkin työtä mukanaan, kun ne tänne ajelee siltä Tampereen kupeesta. Niin tosiaan annoin sitten toisen äitille jo. Ja itselleni otin toisen. Mun mielestä oli söpö tää lammas. Että semmottinen. Mä hörppään tuosta vähän mehua. Sitten kävin taas meidän paikallisessa käsityöliikemessissä. Kun pohdin sitä, että kun mullahan on noita Knit Proon vaihtopäitä, menin sinne sillä asialla, että menen katsoa, että olisiko sillä niin kuin 3 pienempää. No eihän sillä ole 3 pienempää, mutta ei myöskään monessa muussa verkkokaupassakaan ole kuin ne 3 siis pienimmät. No onneksi tässä Ruskan lehteä katsoessani pongasin, että hänellähän on pienempiä vaihtopäitä Knit Prolta. Niin nyt ainakin tiedän, mistä lähden sitten metsästämään niitä pienempiä. Mutta kumminkin kun kävin siellä meidän käsityöliikemessissä tässä. Mikäs päivä mä kävinkään siellä? Eilenhän mä kävin, joo, toden totta, kun mä kävin monessa paikassa eilen. Kävin Kärkkäisellä, mutta en ostanut yhtään lankoja, vaikka lankaosaston kiersinkin. Kävin ostamassa kesärenkaat. Ja nekin saan vasta ensi viikolla. Kävin myös ostamassa, siis tilaamassa itselleni vihdoin ja viimein aurinkolasit vahvuuksilla. Niin sillä reissullahan mä myös poikkesin meidän siinä käsityöliikemessissä. Te varmaan jo arvaatte, että mitä täällä niin kuin näkee. Niin kun sitten yritin katsoa tosiaan niitä pienempiä puikkoja. No olihan siellä siis puikkoa löytyi vaikka minkä kokosta, mutta sit oli niinku semmoista 200 senttistä kaapelia. Mä ajattelin, en mä nyt ihan noin paljon sitä kaapelia tarvi. Niin no yhdet tämmöiset Chayakoon 2, 2 millin. Puikot oli siellä 150 sentin kaapelilla. Hintalappukin näkyy. Nämä oli siis ainoat, nämä oli esittelykappaleet. Lupasin kokeilla. Sanoin, että jos mä tykkään, niin tilaan näitä. Mutta sekin, että kun rupeat muuten hankkimaan joka puikkoa eri pituisilla kaapeleilla eri kokosta, niin sitä on ihan hitokseesta puikkoa ja kaapeleja sitten. Kun mä oon meinaan tykännyt ihan tästä, kun on nämä vaihtopäät. Siis näitähän kyllä saa vaihtopäinäkin, ne on aika arvokkaat. No mutta joka tapauksessa testaukseen, sitten kun mä saan taas jotain aikaiseksi. Sitten, tästä on jo jonkun verran aikaa silloin, kun tuli näitä Prymin Ergonomics-puikkoja. Näissäkin näkyy hinta. Tehdäänkö näin? Niin näitä puikkoja. Nämähän oli kovaa huutoa siis tässä meidän käsityöliikemessissä. Et mä kävin useamman kerran näitä kysymässä. Sitten kun näitä oli, niin mä ostin näitä 2, mikä oli toisaalta kauhea virhe. Siis toiset on tässä paketissa, toiset on tässä mun kädessä, kun mä olen arkistoinut sen paketin. Mä olen siis näillä yrittänyt neuloa
kerran. Jopa yksi asiakas töistä, hän on kyllä jo edesmennyt, kokeili myös näitä. Siis mä en vaan tykkää näistä. Mun mielestä siis nää taipuu ihan liikaa. Siis vaikka mä neulon puisilla puikoilla, mutta nää on siis tämmöiset, niinku, että kun tuntuu, että ihan kun sä niinku vääntäsit sitä poikki. Et en tykkää. Mutta siis näähän on aivan turhat mulla täällä kotona. Ja mä oon yrittänyt vähän niinku vinkata joillekin tutuille, että hei, kiinnostaisiko? Mutta tämän kautta mä tiedän, että täällä on jotkut, jotka tykkää näistä. Niin huutakaa hep, jos haluatte. Siis nämä on 3, kummatkin, 20-senttiset. Et jos haluat kummatkin, niin pistän vaikka sit noin tuohon samaan pakettiin. Sitten jos joku toinen haluaa, ettei riittää vain 1 kappaleet, niin mut olisiko mitään ideaa, tehtäisikö joku vaihtari näistä tai jotain? Kun mä oon kuitenkin tai siis ajatuksena olisi, että jos niinku vaihtaisi johonkin. Mutta eihän se pakko tietenkään ole vaihtaa. Mutta se, että mä haluan päästä näistä eroon, koska mä en tee näin yhtään mitään. Siis nää on ollut ehkä niinku semmonen turhin ostos mulla. Ehkä siis semmonen, mihin joutuu jopa pettymään. Et kun tulee näitä uutuuksia ja haluaa kokeilla näitä, niin siis nää oli kyllä semmonen, en tykännyt yhtään. Siis en niinku, jotkut tykkää näistä, mutta nämä ei ole ollut vaan mun makuun. Niin tämmöiset löytyy 2 kappaleena. Toiset on ihan siis, nämä on ihan iskemättömät, kun nämä on paketissa. Nämä on käytetty ja mä oon jonnekin sen paketin hävittänyt. Mutta siis näilläkin on tasan minä kokeillut vähän tehdä jotain. Ja sit se mun yksi edesmennyt asiakas kokeili myös. Ja me ei tykätty. Hän tykkäsi neuloa metallisilla ja mä pidättäydyin edelleen noissa puisissa. Niin nää kaipaa uutta kotia. Että pistähän sit jotain viestiä joko tähän videon alle, Instagramiin, siellä mä oon Henspakoo, tai sitten Raverlyyn, sielläkin mä oon Henspakoo, niin voi laittaa viestiä, jos innostut noista puikoista, koska mieluummin mä sit otan tilaa itselleni. Sehän on paljon tilaavia, mutta siis kuitenkin kun ne vaan on täällä. Joo. Mut hei, ei kai mulla nyt tässä muuta. Mä lupasin tehdä vaan tämmösen lyhkäisen videon ja itse asiassa mä oottelenkin mulla pitäisi tulla yksi kirja varmaan ensi viikolla ja sit mä oottelen mun synttärilahjaa mieheltä. Ja siitä mä en sen enempää paljasta, mutta siis itsehän olen miehelleni vihjannut, että tämmönen olisi kiva synttärilahja, kun se ei koskaan keksi mulle mitään. Mut jeppis jee, mä lähden jatkamaan iltaan ja valmistautumaan huomiseen työpäivään. Tässä olisi sunnuntaihin saakka töitä ja sitten olisi taas vähän pidemmät vapaat ja sitten pääsee näkemään vähän työkavereita ja neulomaan ja toivotaan, että ne mun paketitkin tulee, niin mä voisin ensi viikolla sitten esitellä niitä paketteja teille. Ja katsotaan, miten mä saan noin kynät. Kynät, joo. Nimenomaan kynät. Sukat valmistumaan. Vai onko ne sitten iloisesti jossain roskiksessa? Mene ja tiedä. Mutta nämä kaipaavat kotia. Jos kiinnostaa, niin vinkkaa mulle. Niin keskustellaan siitä sitten
lisää. Mut hei, kiva kun oot ollut taas mun seurassa, toivottavasti tuut toistekin. Ja mukavaa pääsiäistä kaikille. Nauttikaa auringosta ja kevään tulosta ja linnun laulusta. Ja neulomisesta tietenkin. Moikka!